Sarja jatkuu Jussi Hoviläisen esityksellä ja hän soittaa meille pahin G-mollikavotin ja hauta-avon miniatyyrin. Ja lisäksi, että näitä kontrabassokavereita voi saada samalta luokalta, niin niitä voi myös löytää noita kesän musiikkileireitä. Ja nyt kun te kaikki luette Akkaratista passolehteen, jonka tilanne tuossa kaavakkeella saatte tuosta ilmoittautumisesta, niin seuraavassa numerossa varmaan tulee olemaan aika läpikotaisin nämä kaikki kesän musiikkileirit, että sieltä saa sitten uutta innostusta tähän passonsoittoon ja paljon mukavia kavereita, jos ei se tule olemaan niin hyvä tuuri, että se löytyy jopa omalta luokalta. Hyvä, mutta ole hyvä.